Haganolin apteekin salmiakki valmistetaan perinteitä kunnioittaen. Ensimmäiset pastillit löysivät herkkusuunsa jo vuonna 1951, kun kemistipariskunta Colliander ryhtyi valmistamaan suolaista lakritsijuuripastillia. Apteekin salmiakki pohjautuu puhtaisiin ja terveyttä kohentaviin raaka-aineisiin, eikä siinä ole arabikumia tai liivatetta. Apteekin salmiakkia valmistetaan tänään 2 ihmisen voimin Lahdessa sijaitsevassa pajassa. Raaka-aineet sekoitetaan aluksi kattilassa ja taikinasta mankeloidaan ohuita levyjä. Levyt viettävät yön verran lämpimässä kuivaamossa, jonka jälkeen ne paloitellaan leikkurilla. Nyt apteekin salmiakki saavuttaa sille ominaisen vinoneliön muodon. Pastillit eivät kuitenkaan ole vielä valmiit. Ne palaavat kuivaamoon vielä 2 vuorokaudeksi ja 3. aamuna pastillit saapuvat värjäyspisteelle, jossa ne viimeistely värjätään sekä kiillotetaan. Apteekin salmiakki ei ole suottajuuri apteekeissa. Sillä on katsottu olevan sekä köhää lievittävä että vatsan toimintaa stimuloiva vaikutus. Oikeastaan apteekin salmiakkia ei voi kutsua karamelliksi, se on paremminkin suussa sulavaa suolaisen makeaa. Sitä aitoa ja alkuperäistä Haganolin apteekin salmiakkia vuodesta 1951. Haganol.fi